Nämä venevajat on varmaan alun perin aika vanhaa rakennettu, että näitähän on korjattu ja kunnostettu, ja näillä on semmoinen kunnossapitovelvoitekin, että jos rupeaa menemään sitten rakenteet huonoon kuntoon tai sitten vaatii muuta korjailua, niin näitä pitäisi sitten laitellakin, että ihan ei voi antaa mennä. Mutta tää on osoittautunut kyllä ihan hyväksi venesäilytyspaikaksi. Ja tähän on helppo tulla ja tämmönen paatti menee ihan täysin ja kaiken puolin niin hyvä. Täällä on ihan vahvat rakenteet, tämmöiset orsiparrit. Tänähän pystyisi vaikka veneen nostamaan.